kapteeni poja lipasti vain pois ryhmästä. Joo, en oo usko, että näin hyvin meni, että
Ajattelin ihan, ettei saa aina yhtään pistettä, mutta... No. Pelataan erää vielä. Neljä erää oli hyvä pelata. Ja vaan pelataanko vielä erää? Kuulemma, mutta hei. Tekikö yhdessä missään vaiheessa niille itse tulla kenttään? Joka kohdassa. No miks et sä mene sinne sitten? Ei näillä kenkillä mitään. Aa, sulla on väärät kengät. Joo, ottakaa tennarit joku nyt jäljelleen se pääsi mukaan tuonne peliin. Hei, muutamia hyviä pelaajia omasta joukkueesta sellaisia, jotka nostaisit tässä vaiheessa esiin. No, kyllähän Aki onkin hurjassa vireessä ja tuota niin... Oli. Niin, ja on vielä. Älä nyt, miten Suomista? Tuomista on ihan samat, ja nyt tuota niin... Matikainen aina vaan paranti pekiä. Pääsee toimintahikin. Niin, näköjään. Vanha vertyy näin loppumetreillä. No Janne, yksinä vielä. Millä eväillä? No, en minä tiedä. Yritetään. Samaatin pitää tähänkin asti yritetty. No saatais poikille erää jotenkin annettua. Siis saatais poikille jotenkin erää, ettei tuu paha mieli vaan, niinkö? Niin. Joo. Hyvä. Ja joo vielä hyvä poikillekin. Ja semmoinen vanha leikilasku, että jos ei saa palloa, niin verkko menee palloa, niin olisi yksi kierros, kun se oli. Ja sitten jos saa verkolle, niin kaksi kierrosta. Näin, se on tapana ollut. Joo, poille ihan kierros suorassa. Ja tämän joukkoita jäämään kuvausta varten tähän kentälle. Jukka Ketonen ottaa teistä kuvia. Älkää vielä poistuko pukusoihin, vaan jääkää. Niin totesi tuota rumaa, hei turpaa tuli jo iskisälöstä montaa kertaa kuluu. No niin, eli vanha kunnon rippikoulukuva tänne niin kuin... Ennen varmaan ollut.